Morjens, Jussi tässä Trivokselta. Ajattelin, että tänään voitaisiin katsoa taas yksi tuoteuutuus ja tänään olisi vuorossa Fintrailin ProQuide kahluhousut. Ja nämä housuthan käy perhokalastajille ja kaikille muillekin kalastajille, jotka etsii ehkä ensimmäisiä kahluhousuja ja ei ehkä välttämättä halua heti hypätä sinne markkinoiden kalleimpaan päähän. ProQuidehan on aidosti suunniteltu niin kuin kalastukseen ja on tosi laadukas tuote. Mutta pitemmittä puheitta niin voitaisiin lähteä katsoa vähän tarkemmin tämän housun ominaisuuksia ja vähän käydä muutenkin tätä housua läpi. No niin, otetaanhan housut paketista pois. Ensimmäisenä niin täällä tulee tämmöisessä säilytys kautta kantokassissa nämä mukana. Aika hieno. Sitten otetaan pakettia enemmän auki. Laitetaan noi tohon. Siellä on ekana korjaussetti, korjauspaikkoja. Sitten kun mahdollisesti housuihin tulee reikiä. Nämä on käyttötavaraa, että jossain vaiheessa niihin kyllä varmasti tulee. Niin sitten on ainakin valmiina paketti. Tässä muuta täällä on. Täällä tulee pieni lahjus mukana. Eli tämmönen vedenpitävä puhelinpussi. Kaulaa roikkumaan tai johonkin muuhun roikkuu näppärä. No sitten itse housut. Siitä ei näy koko kameralle, mutta äkkiseltään katsottuna niin tosi kestävän tuntuiset jämäkät, mutta silti kuitenkin aika kevyen oloinen. Materiaali on hyvää, laadukkaan tuntunen. Mukana tulee vyö. Tää on tukeva vyö. Ja näähän on tosiaan sukalliset kahluhousut. Ja näiden kanssa niin tarvitaan sitten tietysti kahlukengät. Mut joo, äkkiseltään niin tosi laadukkaan tuntu. Ja vielä takapäin niin kestävän oloset, mukavan keposet. ProQuide niin kahluhousuthan on suunniteltu niin semmoisille henkilöille, jotka enemmänkin on siellä veden puolella. Esimerkiksi juuri perhokalastajathan siellä niin kahlailee, mutta miksei myös sitten rantakalastajat, esimerkiksi meritaimenen heittäjät, jotta pääsee kahlaamaan vähän pitemmälle sinne veden puolelle. Mutta myös sitten kelluntarengaskalastajat, vai onko se kelluntarengas, eli se missä nyt kellutaan siinä ja kalastellaan, tiedättekö, ja jalat on sitten kuitenkin vedessä koko ajan ja mennään räpylöillä eteenpäin siinä, tai miksei myös monessa muussakin kalastusmuodossa, jossa tarvitaan sitten sinne veteen päästä. Ja ProQuidessa on haettu niin kestäviä ominaisuuksia, kuitenkin järkevää hintaa. Kankaanahan tässä on käytetty Hartexin 5-kertaista kangasta ja se tekee tästä housusta vedenpitävän, tuulenpitävän, mutta ei kuitenkaan sitten ole semmoinen kumi- tai muovipussimainen. Eli sanoisin kyllä, että niinku ominaisuuksien puolestaan niin hinta-laatu-suhteeltaan tosi niinku kilpailukykyinen tuote. Yksi tärkeä ominaisuus kahluhousuissa on varmasti se kestävyys. Ja näissähän on tehty tämä alaosa sille, tämä on vähän erilaista matskua, tämä on kulutusta kestävämpi. Ja just valikoitu niille alueille, mistä yleensä housut kuluu enemmän, eli just polvet, jalat. Ja nämä on muotoiltu sille, että tässä on tämä polvikohta tehty sille, että tämä on paremmin istuva. Auttaa silloin, kun just kalastuksessa joutuu välillä kyykkimään, rantapenkoilla nousemaan, kävelemään. Nämä on niin kuin mukavemmat päällä, että paremmin istuvat, että ei ole pelkästään semmoiset pussihousumaiset. Näissä housuissahan on tämä sukkaosa niin 4 millin neopreenikankaasta tehty ja sitten tämä pohjaosa on tehty Armotec ja Kevlar kierrekankaasta. Eli tämä on huomattavasti kestävämpää kuin pelkkä neopreeni. Sitten tältä niinku lahkeen suuosasta löytyy tämmönen koukku, jolla saa kenkään kiinni tämän lahkeen, niin pysyy paljon paremmin sitten kengessä kiinni ja ei lahe nouse. Ja lisäksi täällä lahkeessa on vielä tämmönen joustoresori tehty. Puolen reunaa on tämmöistä joustoresoria. Pieniä yksityiskohtia, mutta tosi tarpeellisia ja hyviä. Sitten katsotaan vähän tarkemmin taskupuolta.
niin tästähän löytyy tää iso tasku. Tää on vesi eristetty. Tänne voi laittaa mitä nyt ikinä tarviikaan. Tää on iso tämmönen yksittäinen tasku. Sitten tältä löytyy fliisivuoratut käsitaskut. Eli tässä voi käsiä lämmitellä, pistää kädet tänne. Sitten täältä löytyy myös vähän säilytystilaa, varsinkin perhokalastajat, kun tykkää kantaa kaikkea mukanaan, niin pikkuhilpettä, koukkusaksia, mitä nyt ikinä tarviikaan, niin tuossa on vähän tilaa. Tuohon saapi tarrakiinnityksellä jotakin laitettua. Ja sitten on täällä tämmöisiä koukkupaikkoja tai roikuntapaikkoja. Ai niin, ja itse asiassa vielä täällä sisäpuolella niin on myös tämmönen vesitiivis säilytystasku, esimerkiksi nyt puhelimelle. No sitten niin istuvuuden ja säädöjen puolesta, niin tästähän löytyy olkaimet, henkselit, jotka on tosi istuvan malliset. Eli ei ole ihan perinteiset tältä yli, niin kuin molemmin puoli yli tulevat, vaan nämä tulee tälleen ristiin täältä. Ja sitten tässä on tämmöistä pehmikettä päällä, tosi mukavat, miellyttävät niin kuin säädöt saa säädettyä koko. Sitten tämä irrotus on tämmöinen klipsi, painasu ja se irtoaa. Ja samalla tavalla tökkäsy ja se on siinä. Sittenhän on tältä niin kuin yläosasta housua, niin saa säädettyä kireyttä, jotta se istuu hyvin tuohon vartaloon. Ja sitten tältä niin kuin vyötärön kohdalta, mahan kohdalta, niin saa sitten remmillä säädettyä. Ja tää on tukeva remmi, tämmönen istuva, ei mikään ohut nauha. Sitten jos haluaa täydellisen setin, niin ProQuiden sarjastahan löytyy myös takki ja kahlukengät. Yhteenvetona niin voitaisiin sanoa, että tämä Fintrailin ProQuiden kahluhousu on ehdottomasti semmoisille kalastajille, jotka haluaa hyvin istuvan, kestävän ja kuitenkin niin järkevän hinta-laatusuhteeltaan olevan housun. Istuvuudesta niin muutamalla sanalla voisin sanoa ja oikein kokoon valitsemisella. Niin tää nyt mulla päällä oleva S-kokoinen, me on itse 173 pitkä ja noin 70 kiloinen kaveri. Niin minä sanoisin, että istuvuus on ihan hyvä, riippuu vähän mitä hakee. Itelle valitsisin, niin se olisi joko tää S tai sitten M, riippuen vähän mitä hakee. Jota S-nä tää nyt itellä on ehkä sille kyykkyyn, kun oikein menee, niin siinä pikkusen tuntuu, niin kun, mutta ei pahasti, jotta kyllä minä sanoisin, että S ehkä olisi istuvuuden kannalta parempi. M ehkä sitten, jos tietää, että laittaa alle paljon kerroksia, niin se olisi vähän väljempi. Jos kiinnostuit enemmänkin näistä housuista, niin käyhän katsomassa Trivosin verkkosivuilta ajankohtaiset hintatiedot, saatavuus ja lisätietoja. Laitan tähän videon alle lisätietoihin niin linkin, niin pääset siitä sitten suoraan tähän tuotteeseen. Ja jos jotakin kysyttävää tulee, niin otahan meihin yhteyttä, autetaan mielellään valinnassa. Tällainen jakso tällä kertaa. Nyt lähdetäänkin testailemaan näitä kahluuhousuja Koskelle.